Hei, olen Outi Lyytikäinen terveysturvallisuusosastolta sairaalainfektio-ohjelmasta. Seuraavassa esityksessä tulen kertomaan voimassa olevasta tartuntatautilaista ja mitä siihen on kirjattu hoitoon liittyvien infektioiden ja mikrobilääkeresistenssin torjunnasta pitkäaikaishoidossa. Lain ja asetuksen osalta kerron THL:n sairaanhoitopiirien ja toimintayksiköiden tehtävistä ja velvoitteista. Ja toiseksi kerron, miten aiemmissa tutkimuksissa on hyödynnetty RAI-verkoston puitteissa kerättyjä mikrobilääke- ja infektiotietoja. Ja esittelen nykyiset RAI-mittarit, indikaattorit, joista oma esityksensä, samoin oma esitys on RAI-verkoston toiminnasta. Lopuksi muistutan Euroopan tautikeskuksen koordinoimien HALT-tutkimusten aikatauluista. Nykyinen tartuntatautilaki tuli voimaan maaliskuun alussa 2017 ja muutama viikko sen jälkeen täydentävät asetukset. Uutta nykyisessä tartuntatautilaissa on se, että hoitoon liittyvien infektioiden käsite ulottuu terveydenhuollon lisäksi myös sosiaalihuollon yksiköihin. Ja toinen uusi seikka on se, että terveyden ja sosiaalihuollon toimintayksiköiden ja niiden johtajien on torjuttava ja seurattava hoitoon liittyviä infektioita ja mikrobilääkeresistenssiä. Jos kyseisissä yksiköissä ei ole infektio-osaamista, apuna on käytettävä tartunnan tautien torjuntaan perehtyneitä ammattihenkilöitä, joita useimmiten löytyy sairaanhoitopiireistä. Lisäksi seuranta- ja torjuntatoiminta on sovitettava yhteen, mitä alueellisesti sairaanhoitopiirissä tehdään, sekä sovitettava myös valtakunnallisiin seurantatoimintaan ja kyselyihin. Nykyinen laki antaa oikeuden Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle THL ylläpitää valtakunnallista hoitoon liittyvien infektioiden rekisteriä, ja vastaavaa rekisteriä voi pitää myös sairaanhoitopiiri. Asetuksessa toimintayksiköt velvoitetaan antamaan säännöllisesti tietoa sairaanhoitopiirien kuntayhtymille hoitoon liittyvien infektioiden ehkäisyä ja torjuntaa koskevaa tietoa. Ja niiden on myös osallistuttava esiintyvyyskartoituksiin ja kyselyihin. Eli tämä käytännössä tarkoittaa esimerkiksi prevalenssitutkimuksia ja torjuntatoimintakyselyjä. No sitten kerron aiemmista tutkimuksista, missä on hyödynnetty RAI-verkoston puitteissa kerättyjä RAI-arviointitietoja. Ja tässä ensimmäisessä tutkimuksessa, joka oli osa Maija Runkaisen väitöskirjaa, analysoitiin huhti-syyskuussa kerättyjä tietoja, ja näitä oli tosiaan peräisin yli 250 laitoksesta, ja asukkaita oli lähes 13 000. Näistä asukkaista 16% oli mikrobilääkitys, ja virtsatien infektioita oli asukkaista 8%, haava- ja keuhkokuumeita 2%. No, tässä esillä olevassa taulukossa on listattu tietoja, joita RAI-verkoston puitteissa kerätään. Ja edellä mainittujen virtsatieinfektioiden, haavainfektioiden ja keuhkokuumeiden lisäksi siellä kerätään tietoa myös muistakin infektioista, muun muassa difficile-infektioista ja konjunktiviteistä, ja myös tietoa mikrobilääkeresistenteistä mikrobeista, kuten MRSAsta, ESBLstä ja VREstä. Tässä tutkimuksessa oli mukana myös terveyskeskuksen vuodeosasto ja 200, ja tämän lisäksi vanhainkoteja ja muita
vanhusten palveluja tarjoavia yksiköitä. Ja tulokset luonnollisesti vaihteli erityyppisissä yksiköissä. Ja lisäksi mielenkiintoista tietoa on muun muassa virtsatiekatetreiden käyttö. Tietoa on myös, onko kyse vuodepotilaista ja erityyppisistä haavoista ja onko potilaat ollut edeltävästi sairaalahoidossa. Tässä listattu tavallisimmat mikrobilääkkeet, mitä tutkimuksessa kävi ilmi. 2/3 lääkkeistä on metenamiinia ja trimetoprimia ja yli 40% oli menossa metenamiini virtsatieinfektioiden ehkäisyyn. Toisessa tutkimuksessa analysoitiin tarkemmin huhtikuussa ja syyskuussa 2014 kerättyjä tietoja kotisairaanhoidon asiakkaista, joita oli lähes 7000 ja heistä lähes 6% oli menossa mikrobilääkitys. Virtsatieinfektioita asiakkaista oli 4,5% ja katetri yli 2%, mikä aika yllättävää. Näistä potilaista, asiakkaista, joilla oli virtsatieinfektio, osa 0,4% oli ottanut yhteyttä terveyskeskukseen. Näistä mikrobilääkkeistä, joita oli tosiaan lähes 6% asiakkaista, niin hoitoon näitä meni vailla 2% ja suurempi osa virtsatieinfektioiden ehkäisyyn. Ja lisäksi tästä aineistosta analysoitiin riskitekijöitä ja virtsatieinfektio oli merkittävä riskitekijä virtsatieinfektiolle. Samoin virtsatiekatetri ennusti myös mikrobilääkkeiden käyttöä näillä asukkailla. Nykyisistä RAI-mittareista, jotka on tällä hetkellä käytössä, on virtsatiekatetrin käyttö, virtsatieinfektio, mikrobilääkkeiden käyttö sekä metenamiinin käyttö. Sekä siltä osin, kun tietoja on käytössä, niin influenssarokotus. Ja kuten aiemmin mainitsin, näiden indikaattoreiden mittareiden käytöstä on oma esitys. Ja aivan lopuksi muistutan vielä näistä Euroopan tautikeskuksen koordinoimista HALT-tutkimuksista, joita tehdään 5 vuoden välein. Edellinen tehtiin syys-marraskuussa 2017 ja seuraava tullaan tekemään 2001-2002 aikana näillä näkymin. Ja niissähän kartoitetaan pitkäaikaishoidon toimintayksiköissä hoitoon liittyvien infektioiden esiintyvyyttä ja tyyppijakaumaa sekä mikrobilääkkeiden käyttöä. Toimintayksiköistä kerätään myös taustatietoja, minkälaisia voimavaroja siellä on infektioiden torjuntaan ja minkälaista mikrobilääkepolitiikkaa siellä harrastetaan. Kiitos.